Nyt olisi No niin, tää lyhyt metsäretki alkaa olla päätöksessä. Tässä oli vähän maisemia. Tässä oli vähän maisemia lumiset. Siinä oli vähän suunnitelmia tälle vuodelle. Ja tällä alueella on paljon pähkinäpuita. Tää reitti on merkattu hyvin tämmöisillä vihreillä. Onks toi keltaista? Niin sitä en muistanut kertoa, että missä me oikein ollaan. Tai siis kyllä mä kerroin, missä ollaan Ikkalan luontopolulla, mutta... Noniin, nyt mä tulin täältä metsästä. Nyt tulin tuolta metsästä tämmöiselle hieppätielle. Tää jatkuu aika pitkään tosta, että mennään. Noniin, tulin tuolta tämmöistä pienempää tietä. Pikkusen isommalle hiekka... Tai mitä onks tää hiekkatietä, kun ei lunta nää. Tai... Tässä kun mä tätä Karkkilaan tietä nyt... Tämmönen lyhyt video tähän väliin, eli nyt alkaa hyvin kasvaa noin. Johan siellä lumikola menee. Tämmönen lyhyt, taas se kola tulee.